aamupäivä alkaa kääntyä päivän puolelle. Kiitoksia ja jatketaan aiheella, mitä apua seurannan välineistä johtamiselle. Topikki on aika laaja, mutta yritän lähestyä sitä nyt tämmöisen tapausesimerkin kautta ja sitten lopussa hieman konkreettisia menetelmiä, mittareita, välineitä myöskin. Mutta tosiaan niin Mikko Jaakonsaari, minun nimi, tuun FCG-konsultoinnista. FCG on Kuntaliiton konserniin kuuluva yritys. Tuotamme erilaisia asiantuntijapalveluita muun muassa. Ja huomiona myöskin sinne linjojen päähän, että tervetuloa kuulemaan. Eli vammaispalveluihin lähestyn tämmöisen tapausesimerkin myötä, mallin myötä, mitä on tässä nyt testattu muutamassa eri organisaatiossa. Eli lähdetään tämmöisellä systemaattisella asiakaskartoituksella tarkastelemaan eri palveluita ja mitä siitä tiedosta saadaan irti, mitä siitä tiedosta sitten pystytään ammentamaan sinne päivittäiseen johtamiseen, ihan sinne asiakastyöhön ja sinne palvelusuunnitelmatasolle. Eli on tehty tämmöistä poikkileikkausotantamallia, jossa kartoitetaan vammaispalveluiden asiakkuuksia, palveluiden käyttöä. Tätä mallia on testattu vammaispalveluiden puolella esimerkiksi asumispalveluissa, henkilökohtaisen avun palveluissa, omaishoidon tuen palveluissa. Eli tämä on tämmöinen sillä lailla monimuotoinen malli, että tässä hyödynnetään eri näkökulmia. Eli jos meillä on esimerkiksi mahdollisuus pienemmässä organisaatiossa tarkastella ehkä kaikki asiakkuudet läpi, tai sitten isommassa organisaatiossa tietyllä otannalla lähteä sitten käymään asiakkuuksia läpi, ja vieläpä niin, että meidän rooli on sitten ollut siinä tämmöinen ulkopuolinen asiantuntija, eli ollaan sitten jalkauduttu sinne vammaispalveluiden organisaatioon, tehty yhteistyötä palveluohjaajien kanssa, sosiaalityöntekijöiden kanssa ja sitten myöskin niin kuin esimerkiksi palvelupäälliköt siinä keskeisessä roolissa. Me on lähdetty tämmöisellä mallilla, että lähetetään vammaispalveluiden asiakkaille kysely, jossa kartoitetaan heidän näkemystä omasta avun tarpeesta, sen hetkisistä palveluista, niiden ajantasaisuudesta ja ehkä tarpeesta myöskin päivittää palveluita. Sen jälkeen lähdetään yhdessä sosiaalityöntekijän palveluohjaajan kanssa tekemään tiedonkartoitusta liittyen toimintakyvyn avun tarpeen tarkasteluun. Siihen on yhdistetty monesti sitten erilaista tarpeen mukaan tiedonkeruuta esimerkiksi asumiseen liittyen, apuvälineisiin liittyen, eli räätälöity tiedonkeruu. Samassa yhteydessä tarkasteltu myös laatuasiaa. Eli yhdessä työntekijöiden kanssa arvioitu, että millä kriteereillä, ei mitään hienoa järjestelmää, yleensä ihan kolmiportaisesti palvelusuunnitelman laatua arvioitu ja sen ajantasaisuutta. Sitten eri palveluista on koottu kustannustietoa, yhdistetty se sitten myöhemmässä vaiheessa tähän kokonaisuuteen. Ja sitten kun tiedonkeruu eri menetelmillä on tehty, niin tätä ajatusta on sitten vielä työstetty yhdessä henkilöstön kanssa työpajatyöskentelyssä ja mietitty, että miten tätä arviointiprosessia tai muuta prosessia voidaan edelleen sitten kehittää. Eli jos ajatellaan johtamista ja sitouttamista tiettyihin muutoksiin ja näin, niin nämä yhteiset työpajatyöskentelyt siihen tietysti ihan konkreettisia menetelmiä. Mutta tässä vähän avaan tätä enemmän vielä ja sitten tuossa on jotain semmoisia niinku
konkreettisia tuloksia, havaintoja, mitä tällä mallilla on sitten löydetty. No menetelmästä vielä niin, että konkreettisesti toimintakyvyn ja avun tarpeen arvioinnissa on hyödynnetty FIM-toimintakykymittaria. Eli FIMin toimintakykymittari on kansainvälinen toimintakyvyn avun tarpeen arviointimenetelmä, tulee sanoista Functional Independence Measure, eli arvioidaan päivittäistä toimintakykyä, siinä esiintyvää avun tarvetta motorisissa toiminnoissa ja sitten muutamissa kognition osa-alueissa. Eli soveltuu tämmöiseen nopeahkoon tiedonkeruuseen silloin, kun voidaan esimerkiksi poikkileikkausomaisesti koota asiakkaasta avun tarpeesta toimintakyvystä tietoa. En lähde nyt noita yksittäisiä osa-alueita tässä käymään läpi, ehkä kuvasta ne nyt vähän sumealla näkyy, mutta tästä tulee niin kuin tämmöinen hämähäkkikuva ja toimintakykyprofiili asiakaskohtaisesti. Siitä voidaan niin kuin erotella ne osa-alueet, missä avun tarve on isompi, ne osa-alueet, mitkä on vahvuuksia, ja sitten jos ollaan esimerkiksi kuntoutumassa, niin sitten asetella tavoitteita näiden osa-alueiden myötä. Arviointi tapahtuu tämmöisellä 7-portaisella asteikolla, ja nyt tuossa kun kirjaamisesta edellisessä puheenvuorossa puhuttiin, ja näin, että kun me ylläpidetään ja koulutetaan tätä mittaria, niin aina ihan päivittäiseen kirjaamiseen liittyen sitten kannustetaan käyttämään myös näitä avun tarvetta kuvaavia termistöjä. Eli ihan havainnollistavana se, että on ihan päivittäiseen kirjaamiseen paljon parempi kirjoittaa, että asiakas tarvitsee vähäistä apua vaikka pukeutumisessa, kun kirjaa, että tarvitsee apua. Eli hyvin tämmöistä niin kuin konkreettista, pragmaattista lähestymistapaa. Eli 7-portaisella asteikolla arvioidaan avun tarvetta ja määritellään sitten näissä 18 eri osa-alueessa. Ja miten me ollaan tätä tässä menetelmässä hyödynnetty, tätä arviointimenetelmää, toki se voi olla joku ihan muukin arviointimenetelmä, mutta että haastatellen asiakkaan parhaiten tuntevan työntekijän kanssa käytetty hyödyksi palvelusuunnitelmaa ja sitten näiden sosiaalityöntekijöiden ja palveluohjaajien tietysti rautaista ammattitaitoa myöskin. No konkreettisia esimerkkejä tästä mallista ja tuloksista. Eli me ollaan tehty havainto, että tämmöisellä liikennevalomallilla yksinkertaistettuna tyypillisesti nämä asiakkuudet ja palvelusuunnitelmien laatu jakautuu kolmeen ryhmään. Eli sieltä seuloutuu asiakkaat, joilla kaikki on ok, eli tämmöinen vihreä ryhmä. Sitten sieltä selvästi seuloutuu semmoinen ryhmä, että niin kuin palvelusuunnitelma täytyy päivittää. Ehkä siellä on dokumentointi jäljessä, niin kuin edellisessä kommenttipuheenvuorossa täältä niin kuin käytännön kentältä havaintoja. Tai sitten niin, että palvelusuunnitelma esimerkiksi asumispalveluissa on kyllä niin kuin tehty, mutta siitä päivittämisestä on useampi vuosi, että tämmöinen niin kuin systemaattinen seuranta tulee sieltä myöskin esiin. Sitten on aina asiakkuuksia semmoinen ryhmä, että siinä päätöksessä avun tarpeessa voi olla esimerkiksi joku ristiriita. Myönnetty palvelu ei ole enää sillä tasolla, kun se tällä hetkellä on avun tarpeen arvioinnin myötä ja muun tiedon varassa toimiessa, niin että siinä on jonkunlainen ristiriita. Eli tämmöinen aiheuttaa sitten sen, että konkreettista muutosta palvelussa täytyisi tehdä. Ja kun tämä tiedonkeruu tehdään näin ihan asiakaskohtaisesti asiakastasolla, niin siitä muodostuu sitten myöskin asiakaskohtainen jatkosuunnitelma. Eli monesti sitten kun tuloksia yhteenvedetään ja muuta, niin sieltä sitten erottautuu ryhmä, esimerkiksi nämä punaiset asiakkuudet, joiden palveluita sitten lähdetään ensisijaisesti tarkastamaan kautta päivittämään. Käytännön havaintona
on, että palvelusuunnitelman sisällöissä ja laadussa on kyllä suuria eroja, ja niin kuin konkretia nyt onkin, niin kirjaamisen kautta laatueroja pystytään parantamaan, mutta kyllä se siellä niin kuin arjen elämässä ja muuta, niin palvelusuunnitelmia on hyvin, hyvin eri tasoisia. Samoin kuin myös, että niin kuin meidän palvelujärjestelmässä on toive, tahtotila, että me tuotetaan mahdollisimman tasa-arvoisia palveluita kaikille ihmisille, jotka ovat tässä palveluiden piirissä. Mutta tämmöisen systemaattisen tarkastelun myötä, niin arjessa niin kyllä sitä aika isolla ryhmällä myös löytyy semmoisia asiakkuuksia, että samoissa palveluissa ollaan hyvin ehkä erilaisilla kriteereillä, johtuen ihan ehkä siitäkin aikajänteestä, että millä minä aikana on tullut siihen palvelun piiriin. Eli talouden vaikutukset vammaispalveluihin heijastuu myöskin. No, esimerkkejä tuloksista yhä edelleen, eli esimerkiksi asumisen sopimusten seurantaan, vammaispalveluiden henkilökunnan resurssit on aika lailla pienet. Eli jos ajattelee tilaaja-tuottajamallia, tilaajan tulisi tuottajan palveluita ja sopimuksia myöskin kontrolloida ja seurata, mutta sitten jälleen tässä niin kuin pragmaattisessa maailmassa niin käytännön työssä tämä monesti tuottaa suuriakin vaikeuksia tai siihen ei käytännössä ole monestikaan sit tarvittavaa aikaa. Ja näiden näkyviin tuonti myöskin tämmöisen niin kuin systemaattisen kartoituksen kautta niin nousee esille. Ostopalveluiden käyttö, no tietysti eri organisaatioissa ostopalveluita käytetään vähän eri intensiteetillä, mutta ostopalveluiden käyttö oikeastaan se varmaan myöskin liittyy tähän sopimusten seurantaan, että minkä verran ostopalveluita käytetään ja miten niitä sitten myöskin seurataan kautta kontrolloidaan. Palvelurakenteen poikkileikkausomaiset tulokset, eli jos tarkastellaan asumispalveluita, vaikka henkilökohtaisen avun palveluita erikseen, niin sieltä sitten ihan rakenteellisia tunnuslukuja löytyy myöskin. Samoin kuin sitten näihin kustannusrakenteisiin liittyen ja miten nämä kustannukset jakautuu eri palveluihin ja eri asiakkuuksiin. Ja sitten kun tarkastellaan asiakastasolla sitä kokonaisuutta, niin sieltä myöskin erottautuu semmoiset paljon palveluita käyttävät ja tietysti sitä kautta niin kustannuksilta isot asiakkuudet myöskin, mitkä monesti sitten tarkastellaan vielä erityisen huomioida. Eväitä ja valmiuksia muutosjohtamiseen tämmöinen niin sanottu nykytilakartoitus antaa aika paljonkin. Ja sitten jos sitä lähdetään niin kuin huolellisesti työstämään yhteistyöstä henkilöstön kanssa eteenpäin, niin silloin ollaan varmasti hyvällä polulla siinä kohtaa, jos halutaan konkreettisia muutoksia tehdä. Meidän mielestä niin kuin tämä vammaispalveluiden prosessia tai minkä tahansa palvelun prosessia, niin on aina syytä tarkastella ja kehittää riippumatta siitä, että mitä tapahtuu isossa mittakaavassa ja esimerkkinä nyt sote-muutos, sote-uudistus myöskin, että oman toiminnan ja prosessin kuntoon laittamisessa, niin en usko, että siinä niin kuin menee työ hukkaan tai etteikö sitä kannattaisi tässäkin vaiheessa jo harrastaa ja tehdä. Yhdessäkö henkilöstön kanssa tehdään tämmöisiä hankkeita ja sitoutetaan ihmisiä siihen tekemiseen, niin myös tämä muutosjohtaminen ehkä sitä kautta helpottuu. Eli meillä on yhteinen päämäärä, yhteisesti kerättyä tietoa. Kaikki on yhdessä työstänyt sen tiedon, jolloin sitten kyseenalaistaminenkin tilastoja kohtaan tai muuta, niin on ehkä vähäisempää, kun tämä tieto ja tiedon keruu on tehty tiiviissä yhteistyössä. No näitä sitä varmaan
voisi vielä lukuisia esimerkkejä, nämä aika niin kuin yleistasolla nämä huomiot, mutta lyhyestä ajasta johtuen ja ohjeesta, että keskustellakin pitäisi, niin tämmöiset nopea katsaus tuohon menetelmään. No sitten jos konkretisoidaan edelleen näitä menetelmiä ja työvälineitä, mitä nyt meidän toimesta ylläpidetään, niin siihen ihan asiakastyön tueksi ja päivittäisen johtamisen tueksi. Toi FIM-menetelmä tuossa mainitsinkin, Rafaela-arviointijärjestelmä sitten liittyy hoitoisuuteen ja kehitysvammaisten asumispalveluissa, ainakin nyt täällä Helsingissä tätä jo pitkäänkin käytetty ja laajennettu käyttöä sitten tuolla kehitysvammaisten asumispalveluissa. Eli Rafaela tarkastelee niin kuin avustaja-hoitajan näkökulmasta tätä hoidon tarvetta ja hoitotyön työpanosta, tai avustajatyön työpanosta. RAVA, ikääntyneiden arviointimenetelmä, laajasti kunnissa käytetty ja myöskin liittyy vammaispalveluihin siinä lailla, että myös ikääntyneet ihmiset jossain vaiheessa vammaispalveluiden asiakkaita voivat olla. TUVA-arviointimenetelmä, TUVA-mittari on suunnattu mielenterveysasiakkaiden toimintakyvyn avun tarpeen arviointiin. Ja sitä pystytään hyödyntämään, niin kuin muitakin näitä, niin sieltä ihan asiakastasolta sitten organisaatiotasoiseen tiedon keruuseen. Viimeisenä tuossa on potilasluokitteluun liittyvä ja tuolla kulmassa FIN-DRG-hanke mainittu, eli kun puhutaan potilasluokittelusta, episodien seurannasta, niin FCG on tässä yhteistyössä Kuntaliiton kanssa sekä kuntien kanssa käynnistänyt hanketta, johon edelleen voi osallistua, eli tämmöinen FIN-DRG-hanke, jossa kehitetään tätä asiakaspotilasryhmittelyä, kustannuslaskentaa ja arviointia sitten nimenomaan täällä sosiaalipalveluiden puolella. Eli hanke on käynnistynyt, mutta yhä edelleen niin hankkeeseen pääsee myöskin osallistumaan ja vaikuttamaan. No, minkälaisia tietoja sitten tämmöistä eri arviointimenetelmistä ja muuta niin saadaan? Tuossa nyt on nopeasti poimittuna esimerkkejä niin, että tämmöistä organisaatiotason raportoinnista. Ja noihin eri arviointimenetelmien tuottamaan tietoon, niin ehkä tässä ajassa ei pystytä syventymään, mutta ehkä tässä voisi olla semmoinen viesti myöskin, kun puhuttiin potilastietojärjestelmistä. Jokaiseen näihin arviointimenetelmään liittyy meilläkin potilastietojärjestelmä. Ja sitten oikeastaan niin kuin potilastietojärjestelmien välillä niin turhaa ollaan ehkä tämmöisessä siiloutuneessa mallissa, että kyllä niin kuin näitä integraatioratkaisuja sitten eri potilastietojärjestelmien välillä niin pitäisi yhä aktiivisemmin tehdä, ettei tarvitse jokaiseen potilastietojärjestelmään rakentaa esimerkiksi sisälle tiettyjä ratkaisuja, vaan voidaan kevyemmällä integraatioratkaisulla sitten saada koottua se eri tietolähteistä se tarvittava tieto ja se olemassa oleva tieto myöskin. Se, että meillä tietolähteet on menossa parempaan suuntaan, tietojärjestelmät kehittyy, mutta yhä edelleen elämme kuitenkin aika paljon semmoisessa siiloutuneessa eri tietolähteiden tuottaman tiedon varassa. Ja tässä oikeastaan nyt edellisiä puheenvuoroja kompatenkin myöskin näitä eri tietopalveluratkaisuja, niiden integraatio, niiden tuottamaa tietoa, yhdistämistä, niin meillä nyt on, jos ajatellaan onko tässä jotain pointteria? No kuitenkin tuolla vasemmassa yläkulmassa tieto avun tarpeesta hoitoisuudesta, jos ajatellaan siellä, että tulee näistä eri arviointimenetelmistä tuottamaa tietoa, niin me ollaan nyt tätä omassa työssämme kehittämässä, eli tehdään yhteistä tietojärjestelmää näille eri hoitoisuus-toimintakykymittareille.
ja sitä kautta sitten rakentamassa tai ollaan osana sitten kehittämästä tämmöistä sote-johdon työpöytää, jossa integroidaan näitä eri siiloutuneita tietolähteitä yhteen ja sitten pyritään tarjoamaan päivittäisen työhön johtamiseen tueksi sitä, että saadaan tämmöisiä niin kuin työpöytä näkymälle sitten tietoa, ettei ne ole ihan eri järjestelmissä edelleen. Ja toki tässä niin kuin edelleen korostan näitä integraatioratkaisuja eri tietojärjestelmien välillä. No mä varmaan pikkasen jopa alitin aikani, niin yritin olla nopea, kun jää muutamalle kommentille tai kysymyksellekin myös tilaa. Kiitos Mikko erittäin mielenkiintoisesta esityksestä, kuten on olleet aamupäivän muutkin. Nyt sitten olisi kysymykselle mahdollisuus tai kommentille ja siellä takaan. Kiitos. Mä oon Heidi Anttila täältä THL:stä ja erikoistutkija, ja mä oon tässä samassa yksikössä, mistä tämä sessio on järjestetty. Mä tällä hetkellä työskentelen tieto-osaston kanssa semmoisessa projektissa, jossa me määritellään toimintakykytiedon hyödyntämiselle vaatimukset niin kuin kantatoteutusta varten. Ja ne vaatimusmäärittelyt on tulossa se raportti ensi kevään aikana, jolloin siinä raportissa kerrotaan, että miten tehdään toimintakykymerkintä kantapalveluihin, miten tehdään, otetaan sieltä kooste hyödyntämään tietohallintapalvelua ja miten tehdään toimintakykyarvioasiakirja, ja se on, tulee olla yhteydessä siihen rakenteeseen sote-suunnitelmaan. Ja nämä on nyt sellaiset vaatimusmäärittelyt, jotka toivotaan, että kaikki sote-organisaatiot ottaa käyttöön jatkossa. Ja ihan sen takia, että kun se asiakkaasta kerran tallennettu toimintakykytieto on siellä kantapalvelussa, se voidaan hyödyntää sitten kaikkialla. Niin kun, ja se on siirrettävissä ja hyödynnettävissä. Se merkinnälle tulee niin kun runsaasti kuvailutietoa, jota voi käyttää sen tiedon visualisoinnissa ja järjestelyssä ja hyödyntämisessä monella tavalla. Ja tämä nyt vaan sanon, että kannattaa nyt odottaa, tai myös APOTTI ja EXOTE ja FCG, nämä visioratkaisut, että ne ottaa huomioon nämä uudet toimintakykytiedon vaatimusmäärittelyt kantapalveluihin ensi vuoden aikana siis. Ja sitten siihen liittyen, niin me ollaan toteuttamassa tämmöinen kansallinen työkalu, jossa me jaellaan toimintakykymittarien rakenteita niin, että ne on yhteydessä toimintakykyluokitukseen, ja sitten me jaellaan myös toimintakykykäsitteitä ja niiden yhteyksiä toimintakykyluokitukseen. Ja tämä tulee myös kaikkien sote-organisaatioiden saataville. Ja tämä on tosi tärkeää, koska nyt kun se toimintakykytieto tulee kantapalveluihin, niin että kun sitä hyödynnetään sitten eri puolilla Suomea, minne se asiakas nyt sitten valitseekin menevänsä, niin tiedetään, että mitä mittaria on käytetty, että niillä on yhteinen identifiointitunnus ja yhteiset niin kuin tulosalgoritmit, joita on laskettu, että käytetään samoja mittareita sitten, että pystytään tunnistamaan, että mitä mittaria tässä on käytetty, kun on saatu joku tulos. Niin nämä me tullaan toteuttaa ensi vuoden aikana. Kiitoksia. Hyvä, kiitos tiedosta. Tämä oli varmaan arvokasta tietoa meille kaikille. Sitten ei nyt näyttäisi tähän kohtaan olevan enempää, niin kiitos vielä Mikko sinulle. Kiitos.